Näin aloitellaan lehdistötilaisuus. Sunnuntai-illan peli, erään SPV, loppulukemat 6-8. Aloitetaan SPV-leiristä. Valmentaja Tommi Koponen. Joukkue nousi sieltä takaa jo asemasta päätöserässä aika hieno voitto on. Miten luonnollista ottelua? No joo, erittäin vauhdikas ottelu ja me tiedettiin, että erää tulee pitää myös liikettä vähän toisin kuin ehkä aiempina vuosina ja karvaa heti ylhäältä kiinni ja lähdettiin kuitenkin mun mielestä hyvin itsekin siihen pelin mukaan, saatiin paikkoja luotua ja näin, mutta ei siinä oikein eka erässä vielä osuttu ja toisessa erässä kun sitten jäätiin hiukan liikkeessäkin, että siinä oli vaikeita jaksoja, että siinä ehkä enemmän noin maalit piti meitä pelissä mukana, mitä saatiin siihen tehtyä, mutta sitten kolmas erä niin pienillä muutoksilla, niin se oli tänään meiltä aika ehjä esitys. Otetaan sitten pelaajistoa mukaan. Mikko Kohonen, tänään pari onnistumistakin kentällä. Miten luonnollisesti peliä hiki näyttää ainakin ole tullut? Joo, erä lähti peliin tosi hyvin ja sai karvauksella ja omalla intensiteetillä meidän pallosen peliin aika sekaisin, että saatiin joitakin paikkoja, mutta ne oli sillä tavalla tuli niin nopeasti ja hätäisesti, että ei päästy peli oikein mukaan, mutta vähitellen asioiden keskittymällä ja tekemällä asioita yksi kerrallaan paremmin, niin päästiin peliin mukaan ja saatiin voittoon. Otetaan vielä Tommi Koponen, seuraavakin peli Salibandy liigassa. Olette vastakkain. Miten, tuleeko jotain muuttumaan tuohon seuraavaan peliin? No kyllähän meillä Champions Cupin jälkeen alkoi tässä tavallaan kausi uudistaa ja koko ajan tiettyjä asioita viedään sisään ja tänään joitakin juttuja oli taas mitä koitettiin saada jo peliin ja uskon, että tässä kahden viikon aikaa niin saadaan lisää. Siirrytään kotijoukkueen erän puolelle. Päävalmentaja Petteri Bergman. Toisen erän jälkeen vielä näytti kohtuu hyvältä. Miten luonnollisesti mitä tapahtui? Tietysti oma päällimmäinen fiilis on harmitus siitä, että maalimäärin tai siis paikkojen, mitä meillä oli maalipaikkoja ja muuta, niin olisi ollut edellytyksiä tehdä paljon enemmänkin ja näin poispäin. Kolmannen erän se oliko 7 minuuttia vähän rapia päälle, niin oliko 4 maalia siihen. Se oli niin kuin kaveri muutti karvausta pallon pelaamista ja palasi vähän niin sanotusti vanhaan tuttuu STV tietyllä tapaa, että luopu tietysti jutusta siellä, mutta ei siitä sen enempää, mutta niin lähinnä siitä, että muutoksen kautta taas muutosvalmiuksia hyvä joukkueen merkki vastapuolen siitä ja tänään niin se meidän reagointi taas vain huomattiin se heti, mutta taas se, että miten siirrytään peliin, niin vähän tietyllä tapaa sama kuin eilen myös niin edellisessä pelissä, niin vähän sama juttu, että siinä kesti vähän ennen kuin saatiin koneet käyntiin ja mutta meillä on tosi paljon hyvää kuitenkin tässä, niin kuin siitä, jos mietin taustalla tästä sitä, niin kuin, miten me parannettiin siitä eilisestä, käsiteltiin eilinen ja pystyttiin tänään pelata tällainen, mun mielestä mä uskon, että kaikille paikalle saapuneille ja TV-välityksellä niin erittäin viihdyttävä, vauhdikas peli, Rehti Mittelöri mun mielestä niin siinä mielessä, niin paljon hyvääkin tästä, että tämä on prosessi ja kaverilla on ruutkaisesti enemmän kokemusta riveissä niin lähtökohtaisesti, niin nämä on niitä oppirauhoja, mitä tässä maksellaan ja näin poistetaan, mutta kohti kevättä. Näin varmasti paljon hyvää, yksi hyvä asia varmasti koko katsomon puolelta oli se, että yksi 5-minuuttinen rangaistus siinä putsattiin tyylikkäästi jo yksi isoista putsareista tässä vierellä, eli erään pelaaja 89, Janne Salonen. Siinä tehtiin aika paljon töitä ja ei tullut takaisin maaleja. Miltä homma tuntuu, kun siinä vaiheessa vielä homma kulki? No totta kai saada hyvältä tuntuu. Varsinkin tuommoinen 5 minuuttinen, kun joukkueena tapetaan sellainen, että kovasti tehtiin duunia siinä ja uhrauttiin siinä. No niitä pikkuasioita, mitkä sytyttää niin pelin sisällä, että me ollaan maali omiin ja pari hyvää tilannetta saatiin vastapäähän, niin noin niin kasvattaa joukkueet siinä pelin sisällä. Hyvä AV-tappo meidät siinä vaiheessa. Otetaan vielä Petteriltä muutama kommentti siinä ihan alkuun.
tuli muutama hazardikin vastustajan päästä. Niitä ei käytetty hyväksi ja sitten jopa tuli oma takatolppakin, kolahti siellä. Mitä olisi nähnyt, olisiko tilanne muuttunut, jos näistä olisi? Ja miksei sitten saatu niistä paikoista sisään? No mä oikeastaan ajattelen aina näissä hommissa tietyllä tavalla, että Suomi on täynnä jossittelijoita ja mä haluan ehkä liittyä niihin siinä mielessä, että tulosta pitää kunnioittaa ja vastustaa, että on verran tänään parempi. Ja toki, niin kuin sanoin, niin vauhdikas rehti, liittely kaikki puoli ja se, että koittaa seuraavassa. Yksi, kaksi. Eli käyttäessä vika. No niin, eli tosiaan Petralla sitten tehdä töitä taas 2 viikkoa ja sitten kokeillaan uudestaan, niin ehkä tää siinä. Ja, mutta niin kuin sanoit, paljon hyvää oikeasti siitä, niin tästä on hyvä jatkaa. No vielä viimeinen kysymys Petterille. Tosissaan 2 viikkoa ja sitten taas on taistelut käynnissä. Mitä erän ohjelmaan kuuluu seuraavan 2 viikon aikana, maajoukkuetauon aikana? No totta kai iso suunnitelma on tuossa valmiina, mutta ehkä en sitä lähde ihan täysin avaa tässä, mutta se, että kyllä nyt tässä on tuppapelit ja oikeastaan analysoidaan tämä viikonloppu ja kokoonnutaan valmennuksen kesken tuossa ja sitten tehdään ne hienosäädöksiä ohjelmaa ja sen jälkeen lähdetään sitten tosiaan parantelee kolhuja ja saada tietysti rivit sitä kautta ehemmäksi ja tehdä töitä taas sen eteen, että kohdataan heidät 2 viikon päästä, niin pystytään tarjoamaan sitten samanlainen vauhdikas ja iloinen irteen mittely ja löytyy taistella rohkeet tapana erä. Silloin tietysti oma lähtökohta on, että pisteet tulee Mosanmäelle. Juuri näin. Löytyykö kysymyksiä? Yleisö, loistava tilaisuus jälleen esittää kysymyksiä valmennusjohdolle pelaajille. Ei kysyttävää, päätetään lehdistötilaisuus tähän. Eräänä kotiottelut jatkuu seuraava kerran lauantaina 16. päivä marraskuuta täällä Pasilassa kello 17. Silloin 80-vuotis juhlaottelussa vastassa KV. Me näemme silloin. Nyt oikein hyvää sunnuntailla jatkoa, turvallista kotimatkaa, näkemiin ja kuulemiin.